Talo on kalustettu hyvin koruttomasti. Näkyvillä on vain ruokapöytä ja 3 tuolia. Lattialla on isokorillinen pyykkiä. Pöydän päällä on pehmolelukuoka. Se mietittiin sitä, että tää on ihmemaa. Meidän tärkein tehtävä on viedä lapset ja aikuiset ihmemaa. Ja siellä pitää kohdata ihmeellisiä otuksia. Ja kalidahit, eli kaikista ne pahimmat hirviöt tässä maassa, tulee olemaan merkki. Se riittää. Sanopa vielä ne kaupunkilaiset. Kaupunkilaiset tämän paperin, mikä on Linda Iitu, Mervi, Lese. Oletko sinäkin maiskinen? En ole, mutta olen heidän ystävänsä. Minä luulen, että kaikki noidat ovat ilkeitä. Se on aivan väärä käsitys. Dorindi, tänne niin kuin olisit jo. Dorindi, minä en ymmärrä, miten se on aina. Eikö se sinä Dorindi? Miten se sanotaan? Toisin kuin yleensä te olette aina tehneet kaikki näyttämämiesten työt, niin nyt te ette pistä tikkua ristiin. Mietti, kun meillä vähän väliä aina, että kun innost lähti aina mopoa käsistä Tupun ja Jennin kanssa, että tästä tulee niin tämmönen lasten pelottelun esitys. Niin sitten kalidahin pahimmat hirviöt mietittiin, että kun ne voi olla mitä vaan. Se on kärsäkäs. Niin sitten Jenni löyti tuon, minusta tuo aivan loistava tuo referenssikuva, että nuo on niinku pelottavia, mutta silti ne on niinku hassuja ja lasten. Mm. Tuo on jotenkin ihan nappi, niinku tommonen. Ja verhot lähtee siinä, niin kuin, että nuo etumaiset verhot on tosi reunalla ja sitten että ne kehystää semmoisen niin puoliympyrän nuo verhot. Siis on melkein kaikissa tilanteissa.